Video on otettu yhteistyössä Teatteli ja Vaatevuokraamon kanssa. Mä laitoin tähän juustoa, kalkkunaa ja sitten vielä korianteria. Tämä korianteri jakaa hirveästi mielipiteitä, että joidenkin mielestä tämä maistuu saippualle tai niinku raudalle, mutta mä rakastan korianteri ihan yli kaiken. Sitten mä tajusin, että meillä on feta jääkaapista, mä laitan vähän murustan sitä tuohon päälle. Ja siinä nyt olisi. Meni vaan 5 minuuttia, kun nää teki. Monesti mä tykkään paistaa kananmunaa, niin menee vähän pidempään. Ja mä voin luvata, että nää on tosi hyviä. Nää leivät siis paahdettiin. Mä kävelen just Felician luokse. Ja mä just laitoin sille viesti, että tulee jo nyt tohon alas, koska me lähdetään tästä sitten saman tien. Siis tää rupeaa jopa vähän sataa. Vaikka aamulla paistui niin nätisti aurinko. Tää sai lopettaa. Olisiko kello milloin tää lopettaa? Huomenna. Huomenna. Niin, tää on ihan täynnä. Me yritettiin ottaa jonkin aikaa, että me edes päästiin tähän istuun. Mm. Ja me otettiin molemmat sellaiset, että oli niinku makeen leivän. Ja sitten me otettiin suolaisen, mä ajattelin, että me vähän jaetaan. Mä koitin tehdä aamulla. Mä oon tehnyt parin päivän nyt sellainen föönillä ja kierreharjalla sellainen low dry kampausta. Ei kyllä tänään onnistunut yhtään. Ja toi säätiin ehkä lähtee. Niin. Mut musta tuntuu, kun mä tein niin sellainen kasvo. Mun hiusmaskit ja sellainen, että mun hiukset on jotenkin tosi liukkaat. Niin sit ne ei jotenkin meinannut tai liukkaa. Joo. Kiitos. Kiitos. Mä otin, tää oli se joku pesto toasti. Ja tää oli sellainen omena. Joku vanilja. Vähän, joo, makeempi. Me käydään tossa Fleassa avannut toi tommonen kirppis. Me oltiin eilen uimassa Roosan kanssa. Ja, kolmista. Joo. Vitsi hauska Roosakin aloittaa. Roosa on siis tehnyt ennen videoita. Ja se kuvasi eilen vähän maineita. Tää ei ole niin iso, mitä mä olin suunnitellut tähän olkkariin. Niin mä en vielä tiedä, tuleeko tää olkkariin vai sit eteiseen. Ja no tuolla pussissa on nyt nämä alakristallit. Että ne on sellaisia irrotettavia. Mut mä nyt näytän, mä nostan tota vähän, et millainen se. Saatte vähän ideaa, että millainen. Tämän näköinen. Siellä suurin osa noista alakristalleista nyt puuttuu, mutta tää tulee sitten joko eteiseen tai kolkkariin. Iskän pitäisi tulla asentaa tää. Mut joo, oli ihan super hyvä löytö, koska tää on niinku aito kristallikruunu. Me nyt tultiin äkkiä kotiin vähän preesautuu ja laittautuu. Helluttu tän. Me ollaan siis menossa nytten takas tonne Viiskulmaan päin sellaiseen paikkaan kuin se Atelier Vaatevuokraamo. Ihanaa päästä kokeilemaan tällaista uutta konseptia. Mm-hmm. Elikkä vuokrataan tän illan vaatteet sieltä. Me ollaan menossa siis kavereiden kanssa Espaan syömään. Niin illalla. Yeah. Ja mä ehkä haluaisin yhden jakkupuun, mutta mä katsoin, siellä on ihana sellainen yksi sellainen paita. Jep. Niin. Saa nähdä. Ihan päästä sovittelemaan, koska sieltä pystyisi myös niin kun tilata ihan kotiin ne. Että ei ole pakko käydä siellä paikan päällä. Mm. Mutta me nyt lähdetään, niin me näytetään kohta vähän enemmän. Me näytetään, minkälainen se itse liike on. Ja sit kerrotaan vielä vähän enemmän, että miten se koko konsepti toimii. Koska se on mulle, mä en ole ikinä testannut tällaista. Ja mun mielestä on ihan älyttömän hyvä ja ekologinen myös. Niin. Ja siis tää on tosi uusi. Eli vasta muutaman kuukauden ollut. Joo. Mulla on siis Jankola menossa sinne. Ja se on jo tossa. Felicia juoksee tuolla ylempänä. Moi!
Tervetuloa! Kiitos! Vihdoin! Joo. Siis mä itse asiassa myös katoin tätäkin, koska tää on vähän sellainen väri, mitä mä en ehkä niin laittais, mut sit taas olisi kiva repästä. Onko siellä niin kuin nämä kaikki vaatteet myös netissä vai onko täällä myös jotain, mitä ei ole? On. Oikeastaan tässä pitäisi olla kaikki, mitä meillä on. Okei, okay. Kaikilla. No niin ne, mitkä mä katoin. No vähän tällaiset farkku, niin kuin malliset. Joo. Sitten superhinnat. Joo. No niin, nyt mä käyn sovittaa. Eli tällaiset jakkuhousut ja... Who are you when you are not the one in your way? And then I think about myself and I stayed. I'm a pretty boss, we'll call my shit Brian Weiss. Hei, tääkin on ihan super upea. Siis täällä nää joka ikinen vaate on ihan mielettömiä. Oi ihana. Hei vitsi, toi on ihana. Ja noi housut näyttää tosi, joo. Istuu tosi hyvin. Joo, siis huomaa heti tässä, että niinku istuu ihan super hyvin. Mä pääsin, että mä otan nää punaiset housut ja sitten tää ihan super ihana läpikuultava paita ja sitten tähän vielä se punainen jakku. Ja sit just kun tää on niin paksu, niin periaatteessa tää menis vaikka, no ehkä nyt ei ihan pärjäis, mut aika pitkälle syksyyn menee takkina. Joo, just näin. Mä sanon vielä uudelleen, että se kuuluu tähän, eli nää on hanhenhöy. Hanhenhöyhentä, joo. Joo. Kylläs päin oikein. Oi. Ihana. Kaikessa. Eli sulla on nyt alla se jumpsuitti. Joo. Mä menen vähän tänne. Siis tää on ihan superkiva. Mäkin tykkäänkö? Oi. Niin mä laitan tähän nyt vähän tällaisia ohjeita mukaan. Mitä voi lukea ja luntata sitten tilauksen yhteydessä tai käytön yhteydessä. Joo. Eli ohjeistuksena on käytä kuin omaasi. Me halutaan, että se vuokraaminen on niinku kivaa ja mukavaa ja hauskaa, niin ei tarvi huolehtia, että jos tulee joku tahra tai muuta, me pestään kaikki sitten aina vuokrauksen jälkeen. Kesällä kun me testattiin tätä palvelua, niin ennen kuin me oltiin avattu, niin jengi tuli niinku palauttaa ja sitten ne oli ihan paniikissa, että tää on nyt pilalla, että hän on tarttunut tosi paljon champagnea ja kaalumikkoa illan ajan. Tavallaan kun on oikeastaan häissä tai muualla, niin sitten ajateltiin, että okei, okay, no ne tuli siis kaikki puhtaaksi, mutta mä ajattelin, että toi ei ole se fiilis, mitä me halutaan, että niin vuokraa, että sä joudut olemaan tosi varuillas tai olin tosi paniikissa siitä. Niin sitten me ollaan ohjeistettu, että voi käyttää omaa ja ei ole siis, ihmiset on myös tosi siistejä eikä ole mitään tahraa, mitä me ollaan saatu pois. Mitä merkkiä nämä housut oli? Andiatta. Andiatta. Ja tää on sama siis, on tämä sama. On Andiatta myös. Ja se laitaan Andiruut. Ja tää sopii tosi hyvin esimerkiksi vaihtaa tähän olkapäille. Ja mitä merkkiä tää oli, tää jumpsuit? Tää on Katri Niskanen myös. Joo, oi että. Ihana suomalaista tukea. Minkä pituisia vuokrausaikoja yleensä on? No se hinta vaihtelee just sen mukaan. Voi valita, että haluaisi 3 päivää, 7 päivää tai 14 päivää. Ja se on ollut, että 90 päivän päähän voi vuokrata. Joo, meillä on varauskalenterit. Joo. Niin sinne asti, eli sitten... Jos haluaa nyt vaikka jouluksi tai uudeksi vuodeksi, niin voi jo varata. Se on nukkakivi. Tässä on tavallaan tämmönen niin kuin vaatehuollon ABC ikään kuin. Joo. Oletteko te käyttänyt ikinä mitään tällaisia vaatehuoltoa? Mä oon aika vähän käyttänyt, että mulla on ainut sellainen, mikä poistaa karvat. Joo, mulla on sellainen ikone, mikä ottaa nukkaa pois. Ah, sekin on muuten hyvä. Joo, joo. Tavallaan tää on harjaamiseen, tää on vähän ehkä kovempien matskujen harjaamiseen. Puhuillaan vellavanatojen villalle ja semmoselle pehmeelle. On niin tollai kylmä ja sateinen sää, niin teki mieli lämmintä. Se mun täytyy sanoa, että ihanaa ollut huomata, että olette käynyt kommentoimaan ja tykkäilemään meidän videoista enemmän. Niin vaikka me ollaan aina niin painotettu, että me tehdään näitä silleen itsemme takia, koska me oikeasti tykätään tehdä näitä videoita, niin kyllä toi silleen motivoi, että nyt te olette varmaan huomannut, että näitä videoita on alkanut tulee vähän enemmän. Mut voitaisiin ihan nopeasti vielä näyttää näin meidän asut, mihin me päädyttiin ihan lopullisesti. Noin.
Mä laitan tän tänne sisään. Mä en tiedä, ollaanko me näytetty näin. Me näytettiin siellä kyllä jo. Joo. Mut sulla oli ihana tää, siis tää paita. Tätä voi katsoa. Sähän katsoit tota etukäteen. Joo. Ja mä olin kattonut sitä höyhentoppia, mikä oli myös tosi ihana. Mut mä ehkä joskus myöhemmin voisin vuokrata sen. Mut mulla oli tää jussuitti. Ja sit tää kirkku. Ei tarvi olla oikeesti niinkun mitkään... Nyt istutetaan tälle alas. Et ei tarvi olla mitkään linnajuhlat tai jotkut häät tai jotain tällaista, että vuokras vaatteet, vaan oikeesti esimerkiksi ilmaan työpukeutumiseen, mennään syömään. Milloin mä ostaisin punaisen jakkuasun? Ja mun toi on niin hyvä. Niin. Sulle sopii siis, tosi hyvin. Sitä mä just tarkoitan, että jos mä joskus sen ostaisin, niin se jäisi ehkä yhteen kahteen kertaan, niin tää jos mikä, niin kannatti vuokraa. Ja netistä sä pystyt ihan min päin tahansa Suomeen tilaa näitä samoja vaatteita ja se palautus on ihan supernäppärä. Elikkä kun tuossa sanoo tilanteessa, että haluaa palauttaa postitse, niin sit sieltä tulee auto. Sä saat itse valita, niinku, onko se matkahuollon vai postin, et mikä sulla on niinku lähin. Joo. Se oli tosi hyvä. Ja palautuksesta ei tarvi maksaa mitään, mutta jos tilaa postin kautta, niin se oli, oliko se 5,90? 5-6 euroa oli se toimitusmaksu. Joo. Voidaan vaan viedä tuohon lähimarkettiin sit nää palautukseen, niin meillä teetettiin jo valmis tuohon pukupussiin sellainen lappunen ja sit vaihdetaan siihen. Sä sit esityötyöön. Joo. Me oteltiin, että ei ehkä oteta menuta. On sieltä ton tartarin ja sit on hummerin. Okay, so then this is the one that I told you. So this is a Pinot Noir and Gamay. So yeah. It's plenty of berries in it and it's the one that it's gonna go with everything. Mä otin alkuruuaksi yhden osterin, vähän tullaan maistiainen, ja sit vielä etanoita. Kiitos. Jaatteko tänään ajan säilyt? Joo. Kiitos. Etanat. Ja oli se tartarki, ihan jees, ei mikään lemmu. Ja ne friteeratut perunat oli tosi hyvä. Ja tää viini, mä en muista tätä nimeä, mut sen la... Katsotaan, joo, ihan hyvä viini. Me aletaan lähteä nyt kotiin, kello tulee jotain 10, alkaa mennä kiinni nää kaikki ravintolat, niin mennään vaan nukkumaan ja kotiin. Mut kiitos kun olette katsoneet tämän videon. Me nähdään ensi vlogissa. Moi moi! I look at people and I wonder all day, who are you and you and I the one in your way. And then I